sairaalalta korkeinta kohti. Tässä on tuota, niin kaksi ruumista, sen vieressä on pikkuinen industriallinen siinä. Täällä on itse asiassa... Puhut korkeimmasta, niin puhutko departmentin korkeimmasta vai siiloja? Kuka ampuu? Joku ampuu. Tyliin Visonikin. Mikä vittu tommoinen? Joo, jossain siellä päin. Vittu. Just juoksemassa sinne, että rupesi ampuu, mutta ei mua. Toimii. Ah, tuo... Ei siellä kyllä näy ketään. Siellä ne kato näkyy, kaksi äijää enneis. Onks ne siinä? Oh, on ne ollut tuossa siitä asti, kun mä juoksin tuolta skalistille. Sano vaan, minä juoksen. Mä juoksen pellolla tässä kun tuon pudiskentän vielä. Tarvitaanko me jotain osia? Scrappia aina. Ja jerryjä. Kalsia, ja checkipäkki. Eikö autossa ollut ensin? Jätkät, ottakaa puhu vähän silleen niinku yks kerrallaan mielellään. Mä löysin windscreenin ja jerryn. Tarvitaanko me... Joku ampu vinsuli. Mä ampuin sen enskelenskeliin. Kuka ampuu pistolilla? En. Vittu täällä nyt on äijä. Rappeja ja windscreenia. Missä se on? Mulla on windscreenit kaikki. Me ei tarvita mitään, mutta tuossa kaks scrappia muistakaan. Meillä on yks täällä autossa. Missä täällä on oma nyt täällä Tsernossa, jota ammuttiin? Kuka tää on? Minä oon tässä. Just juokset tää, okei. Respawn, niin mennään tuolla rannalla. Tuossa on kaksi ruumista, siellä on tuota niin... Industriali oikealla puolella, siellä on AK-mäkeä noin 7. Ja ammuttiinko täällä äsken jotain? Ammuttiin paloasemalta päin. Ei tullut meitä kohti. Ensimmäinen putos. Tuo on kunnon mahtaa. Toinen putos, helvetin hyvä. Laitahan ne venneet sieltä. Mä oon jo menossa. Onko ne kuin pitkä? Auto. Pari kolmesta nyt. Mihin päin mennään? Mitä auto? Lähti pohjoiseen. Okei. Okay. Ei, onko siellä autossa nyt se ensinnä partti, onko? Mulla on engeä, joo. Eli meillä on kaikki, me paitsi scrapin. Mä löysin scrapin. Yksi scrapin on autossa kans. Toni, mihin juoksetaan?